ellipsis. Kolmiot ja neliöt vois vaihtaa ellipsiksi. Ajatukset kasvaa sumusiksi vuoriksi. Vanhat kuviot voi muovaa täysin uusiksi. Kausien vaihtues, kuihtues suureks. Voimaeläin ei ehkä ookaan se tereks. Kiukkuset polkee vaan paikallaan maata tai raivolla kiertää kiveä ja puuta. Tunteisiin mennessä tunteja jäässä. Sydämen poltetut metsät päässä. Äänet ei käskenne lahjoa mut lauluin. 10 pyyntöä pyhil savitauluin. Entinen elämä nykyiset moodit. Vidakon laittomat helpotuskoodit. Maailman kodissa katujen sarjat. Kelle vaan maistuu voi poimia marjat. Hiljaisuus on audiovisuaalista ajanhukan vastakohtaa. Keinotekoinen olo ei pysy meissä niin kuin tahtoisi. Joskus tunnelma on niin teräväkulmaista, ettei se pyöristy vaikka sitä kuinka kuluttaisi. Maailma on kuitenkin aina keskimääräisesti pyöreä. Veden silottama kivi jalkapohjien alla. Vaikka joskus se tuntuukin piikkipallolta. Laitan silmät kiinni ja vaihdan paikkaa silmänräpäyksessä. Unohtuneena sielun rauha, muistikuvana kengän nauha. Kompassi rikki, väsynyt hippi, ilmanen trippi, unoha tippi. Otellaan uutta liitukautta, tuonella virras kellu jo lauta. Ei tarvi selittää mitään, kuulo aistilla maistan ja näen. Pimeässä hohtava toteemi kasvaa, valon ja varjoihin johdattaa lastaan. Todellisuudessa muuttuvaa totta on tukehtuneena terrariotta. Mut parempi niin tai näin, tarkoitus pyhittää se minne jäin. Mut kiitokset sulle toveri hyvä, kuulolla ollaan vaik pääty on syvä. Tervetuloa tänne runokahvilaan näin digitaalisesti. Eli mä oon Mattila Johanna, Runomaratonin hallituksen jäsen ja toivotan kaikki tosiaan tervetulleeksi. Meillä on täällä vieraana Jarkko Manninen, joka on graffititaiteilija ja runoilija, ja mun kanssa häntä haastattelee Heikki Haakman, joka on myös Runomaratonin hallituksen jäsen. Joo. Ensiksi onneksi olkoon, sulta on justiin ilmestynyt rap-levy, soolo-rap-levy, Kyllä. joka on niinkin tuore tapaus, että se ei itse asiassa ole edes fyysisesti täällä meillä nyt mukana, vaan tätä kuvattaessa odotetaan pari päivää, että me päästään niin kuin näkemään se. Ja hieno juttu, sen verran mitä eihin kuuntelen tuossa, niin hienoja biittejä, hienoja sanotuksia, hienoja erilaisia tunnelmia siinä, että niin kuin suosittelen tutustumaan ehdottomasti. Niin joo, palataan siihen myöhemmin, mutta sä teet monenlaista taidetta, niin miten sä kiteyttäisit, että mitä kaikkea taidetta sä teet? No, säveltäjä, sanottaja ja kuvataiteilija. Näin niin kuin nopeasti, että kuvataiteen puolella graffitia harrastan, katutaidetta ja sitten sanotuksen puolella teen runoja, räppiä ja sitten sävellän chiptune-musiikkia. Eli tämmöistä vanhaa pelisoundia ja tällaista. Commodore 64 on mun lempparilaite ja tämmöistä niinku semmoista soundia on säveltänyt kans pitkään. Siinä nää pääsän. Torvea soitan sitten vielä, trumpettia ja baritonia. Joo. Monipuolista osaamista. Joo. Mikä näistä tuli ensin? No ihan ensiksi mä opin torvea soittaa. Että pienenä laittoi porukat opettelemaan trumpettia ja sitten mä yläasteen kävin musiikkiluokilla tuolla Lahden yhteiskoulussa ja aloitin sitten tekemään elektronista musiikkia niihin aikoihin ja pikkuhiljaa siitä muotoutui chiptune
hommat mulla, mutta että ja graffitit mä aloitin kanssa ihan pikkupaikana siellä 90-luvun puolessa välissä, mutta että sitten runohommat ja kirjoittaminen tuli sitten vasta tuolla 2010-2011 innostuin siitä. Joo. Ja räppihommat on tullut vasta paljon myöhemmin. Niitä mä oon tehnyt vasta ihan joku 2017 tai 2018 aloitin. Että se on vähän siinä se raja, koska mä luin aluksi runoja niin kuin biitteihin. Joo. Mutta sitten mä rupesin myös kirjoittaa riimirunoutta ja niin kuin räppäämään. Että kyllä niissä on hiuksen hieno ero, että onko se runoa vai sitten räppiä. Ainakin mun kohdalla. Kyllä vaan. Onko sulla näissä eri taiteenlajeissa jotain esikuvia? No joo, graffitis on paljon esikuvia, musiikin teosta chiptunes on kyllä, mutta sitten mun täytyy vähän myöntää, että mä oon aika heikko niin kuin lukija. Niin kuin, että mä en lue paljon kirjoja, että ainoastaan voin sanoa, että niin kuin graffitiin liittyvää tietokirjallisuutta luen, mutta sitä on tosi vähän ja tulee tosi vähän harvakseltaan. Mutta että sen takia niin kuin mä luen niin vähän, niin mulla ei varsinaisesti ole heittää sellaisia niin kuin vahvoja vaikuttajia, mutta sitten niin kuin Nostradamus mulla tuli mieleen. Eli siis tämmönen 500 vuotta vanha ukko, joka teki niin kryptisiä tekstejä, että niitä ihmetellään vielä hamaan tappiin asti, niin siinä oli jotain hienoa siinä sen tyylissä kirjoittaa. En mä toki ole lukenut riviäkään. Mutta minkälainen käsitys mulla on niin herrasta, niin se on onnistunut luomaan jotain sellaista, mikä kestää aikaa ja mitä ihmetellään vielä pitkään, että mitähän sen mielessä oikein liikkuu. Sitähän pidetään vähän sellaisena esoteerikkonakin, koska niitähän pidetään sellaisia ennustuksina. Kyllä. Että moni yrittää tulkita niitä just sitä kautta niin nykyaikaakin. Ja mullakin niin runoissa on paljon semmoista juttua, että ne avautuu ehkä vasta sitten monen lukukerran jälkeen. En nyt rupea sanoa, että 500 vuotta niitä kestää lukea, mutta se on hyvä tavoite. Se on hyvä tavoite. Mutta ainakaan et halua tehdä semmoista, että kaikki ensikuulemalta tai näkemältä tietää ja tajuu, että siinä on jotain mysteeriä tai arvotusta. Joo, no se on ehkä se mun perustyyli, mutta että kyllähän mä sitten totta kai kirjoittajana pyrkii niin kuin monenlaista juttua tekemään ja kehittää myös niitä niin kuin erilaisia puolia, että sitten niin kun mäkin harrastan lavarunoutta, niin kyllä siellä toimii sitten lavalla erilaiset tekstit kuin luettuna. Ja sitä kohti mennään, että pystyy niin kuin kirjoittamaan erityyppisiä tekstejä sitten kuitenkin. Mm-hmm. No, ootko huomannut, että sun taiteessa että siellä olisi jotain teemoja tai vastaavaa, mitkä toistuisi? No, tietysti graffitiharrastus on niin vahva, niin niitä nyt jonkun verran on tematiikkana, mutta sitten ja tietysti vuodenajat, ne on semmosia. Vähän pyrin kyllä välttämään ehkä nykyisin siitä, että kirjoittaisi ihan suoraan vaan vuodenajoista ja keleistä. Mutta kyllä se tietyllä tapaa vaikuttaa sinne, että jos on kesällä kirjoitettua tekstejä, niin on siinä ihan erilainen niin kuin moodi kuin sitten syksyllä ja talven pimeyksissä kirjoitettuja. Että ne nyt on semmosia, mutta että ehkä semmoisia toistuvia teemoja, mutta kyllä sitten täytyy myös sanoa, että aika niin kuin teemoja rikkovaa tekstiä mulla on myös paljon. Sellaista, että en mä löydä oikein itsekään sieltä välttämättä aina teemoja. Että olisiko se dadaistisuus sitten joku teema, että vähän semmoista rönsyilevää ja järjen vastaistakin touhua tulee aika paljon tehtyä. Hieno lause. Tarvitko sä itsellesi jonkun tietynlaisen fyysisen tai muun tilan, että niin kun sä luot vai onko se hetkestä kiinni? No kyllähän sitä on vuosien varrella niin rutiineja tullut. Mä tykkään kirjoittaa niin myöhään yöllä, että jos mä en saa nukuttua, niin se on mulle paras hetki. Mutta sitten kun mä kirjoitan puhtaaksi niitä raakatekstejä, niin sitten aamulla on parempi. Okay. Mutta kyllä mä tykkään niin rauhallisuudessa yksinäni kirjoitella, mutta sitten taas rapin kanssa niin monesti bändiksellä kavereiden kanssa kirjoitellaan, että varmaan ekat 3-4 vuotta, kun mä kirjoitin räppiä, niin mä tarvin siihen sen beatin ja sen niin kuin bändishengen, että mä kirjoitin kaikki jutut siellä bändiksellä kavereiden kanssa, mutta sitten nykyään on sitten myös pystynyt kirjoittaa yksin kotona, että on beatit kuunneltavana ja niihin sitten kirjoittaa, että vähän tässä mennään eteenpäin vielä sen suhteen, että ehkä joku päivä kirjoitan vielä jossain muuallakin kuin kotona. Kehittyy koko ajan tavallaan se. Niin kyllä, joo.
Yes. Niin, olisikohan tässä kohtaa hyvä kuulla sun joku runo? Kuunnellaan. Joo. Digitaalinen kaksonen ennakoi tekemiseni. Katsoo sähköisellä katseellaan lävitseni. Imago materialisoituu imageiksi, backupeiksi, bad-sektoreiksi. Bittiavaruuden alkeishiukkasilla on supersymmetrisiä piirteitä. Mahdollisuuksien ohimarssia seuratessa kaikella on taka-alan tarkoituksensa. Kineettistä takkatulta, ikuisuuksiin jatkuvaa putkistoa näytön säästäjänä. Korvaamassa tarinaa, jota ei tarvitse kertoa, ei edes kuvitella. Aikaa, joka rakentuu ideoista. Ideoiden kung-fu-taisteluista pään sisällä. Kloonautuvia sotureita, työttömiä taistelijoita. Meillä on paljon yhteistä, rakas veljeni. En halua vastakkain kanssasi, vaikkemme aina kulje rinnakkain. Saavat muut vain arvailla, kumpi on kumpi. Yes. Jees, äsken kuultiin Jarkon runo Illuusioveljeni. Ja seuraavaksi me siirrytään seuraavan aiheeseen eli lavarunouteen. Täällä Lahdessahan on aika vahva lavarunouskene. Meillä on järjestetty osakisoja useana kesänä. Ja lavarunouden SM-kisathan pyritään järjestämään joka vuosi. Viimeksi ne oli täällä Lahdessa Runomaraton-festivaalin yhteydessä. Heikkikin muun muassa oli osallisena. Ja niin, mites Jarko, sä oot osallistunut monta kertaa osakisoihin? Kyllä joo. Mulla se lavarunous tuli sitten semmosena hyvässä kohtaa. Kun mä aloitin kirjoittaa 2010-2011, niin mun pari ensimmäistä vuotta meni ihan vaan pöytälaatikkorunoilijana. Tosin mä tein hirveästi matskua. Mä olin niin innoissani, kun mä pääsin kirjoittamaan ja luomaan, että pari vuotta meni ihan heittämällä. Mulla on iso nippu vihkoja edelleen täynnä tekstiä, mutta ei ne kovin käyttistä matskua ole. Mutta sitten samaan aikaan silloin, olisiko se ollut 2014, niin Lahdessa aloitettiin järjestää kerran kuussa sanaklubeja tuolla ravintola Tirrassa. Ja se sattui sillä tavalla hyvin tuohon mun kirjoittamisen kehittymisen aikaa, että yhtäkkiä mä pääsinkin lukemaan yleisölle niitä mun tekstejä. Ja sit mulla oli totta kai tavoitteena, että kerran kuussa mä aina osallistuin sinne, niin aina piti olla uutta matskua. Mä tykkään siitä, että on aina kuulijoille uutta kuunneltavaa. Mä en tykkää lukea samoja juttuja. Niin se antoi mulle inspiraatiota ja tarmoa tehdä aina uutta matskua sitten sinne lavoille. Ja sitten mä kävin myös ahkerasti Helsingissä, Helsinki Poetry Connectionin noissa runojutuissa vähintään kerran kuussa. Ja Jyväskylässäkin kävin vakiopaineessa ja Mikkelissäkin taisin käydä. Että ne oli noin vuodet 2013, 2014-2016. Niin silloin oli tosi aktiivinen lavarunoudessa ja aina tosiaan sitten mulla oli melkein joka viikko mulla oli aihetta tehdä uusia tekstejä ja se niin kuin inspiroi ja auttoi mua kehittymään kyllä kirjoittajana paljon siihen aikaan. Deadline on maailman paras muusa. Kun kohta haluaa esittää uutta, niin nostan hattua sille, että tosiaan kun monet tykkää tehdä niitä omia suosikkirunoja esittää, niin sit se on hienoa, että tulee uutta materiaalia. Joo, ihan niin kanssa niin luovuutta, että saa vielä niin sitä tekstiä aikaiseksi vielä niin paljon, niin itsellä ei ihan niin helposti lähde. Joo, ja ei mullakaan täytyy myöntää nykyisin, että nykyään mä kirjoitan ehkä, noista raakarunoja tulee välillä, mutta sitten kerran noin puolessa vuodessa mä innostun ja kirjoitan ne puhtaaksi. Että nykyäänkin sitten, no nyt mulla on jo vähän enemmän sitä vanhaa matskua, mitä porukkaa ei ole kuullut niin paljon, niin mä voin kyllä palata sitten sinnekin aina että ihan en niin viikoittain kykene enää semmoiseen värään niin kuin silloin alkuvaiheessa, mutta kuitenkin aina pyrin uutta luomaan tasaisin väliajoin. Mites onko sulla ero, että miten sä suhtaudut
lavaruno kisailuun ja sitten taas tämmöiseen ihan muuten open mic-tilaisuuteen? No ei siinä sinänsä ole muuta eroa, mutta tietysti sitä haluaa valita sitten tarkemmin ne juttunsa niihin poetry slammeihin, ja miettiä sitä järjestystä, että mikä kannattaa vetää ekana, mihin päättää, jos edes pääsee 3. kierrokselle. Mutta siis, että siinä tulee sitä taktikointia sitten, että sitten kun on vapaata esittämistä, niin sitten sillä ei ole niin väliä, että ihan tarkkaa, että mitä siellä lukee. Voi vähän kokeilla, että mikä uppoo yleisölle. Ja sitten saattaa lennosta jättää jotain poiskin ja tämmöistä juttua. Et siinä on sitten sitä hiomavaraa vähän enemmän noissa vapaissa tilanteissa. Minkälaisia kokemuksia sulla on noista tilanteista, kun olet itse kuullut muiden esityksiä? No, onhan siellä huikeita esiintyjä ollut niin kuin Lahdessa ja missä on ollut kuuntelemassa, että kyllä se itselläkin, kun on vähän semmoista, että mä aika vähän kerron sillä tavalla omia kokemuksia tai omasta elämästä. Sitäkin jonkin verran kyllä on, mutta sitten kun on tämmöisiä lavaesiintyjiä, jotka pystyy eläytymään aivan niin kuin tippa silmässä kertomaan omia kokemuksiaan, niin onhan se vallottavaa. Että kyllä sitä niin kuin kaikki sitten hiiskumatta hiljaa seuraa ja sydämessään tsemppaa sitä, niin kuin sitä meininkiä. Että toista se sitten on, kun semmoinen itsevarma räppäri tulee vaan egoilemaan sinne. Niin siinä saattaa jutustella kaverin kanssa samalla vähän keskustella. No on se vähän erilaista, mutta se on hienoa, että on monenlaista esiintyjää ja että runolavoillekin, niin kuin, että mitä vaan rikkaampia, mitä laajempi se viuhka on, mitä siellä ollaan, niin se on aina vaan mielenkiintoisempaa ja tuo sitä niin kuin moninaisuutta niihin tilanteisiin. Nimenomaan. Mitäs muita esiintymistä? Niin sä kerroitkin, että nyt olet monessa paikkaa kiertänyt esiintymässä. Onko sulla nyt toiveissa, että näitä olisi paljon lavarunoutta justiin, missä pääsit esiintymään niin kuin tulevaisuudessa? No joo, kyllä lavaruno-tapahtumia on. Silloin niitä oli aikaisemmin paljon enemmän. Nykyään ei ole ehkä niin paljon, mutta en mä näkisi sitä välttämättä kuitenkaan niin kuin huononakaan asiana. Että sitten kun niitä on vähän harvemmin, niin sitten ne on enemmän arvossaan ja sinne on tärkeämpi päästä. Jos niitä olisi joka viikko, niin kuin Helsingissäkin saattaa joka päivä olla jotain juttuja, viikoittain ainakin, niin sitten se on vähän, että no menee sinne kun kerkeä, jos on muuta, niin sitten on muuta. Mutta jos niitä on kerran puolen vuoden välein, niin silloin sinne on paljon tärkeämpi päästä. Joo. Että näinhän se on, että ei sillä mun mielestä ole niin hirveästi väliä, että kuinka usein nyt sitten lopulta on, vaan tärkeämpää on se sisältö kuin se niin määrä. Aivan. Olisiko seuraava runon paikka? Joo, kuunnellaan Jarkon seuraava runo, joka on tapahtumatunnelissa. Kanssaluojuuden voimaa vapauttamassa. Esineiden voimaa sanojen maailmassa. Kuparikoristeita kellaritakan reunuksella. Ovatko sanat oikeita? Onko niitä oikeasti käytetty? Lavan alla on tavallista maata. Lavan päällä on monenlaisia kerroksia. Uusia kattoja, erivärisiä taivaita, hengittäviä merkityksiä. Kiintopiste litistyy ohueksi levyksi. Soittimen neula reagoi pölyyn. Pöly haihtuu äänipuhtaalta pinnalta. Tapahtumatunnelia eteenpäin. Tuolla päin on tulevaisuus. Tuolla tämä hetki, joka meni jo. Painovoima on kallistanut meidät tänne. Hyvän tahdon sertifikaatti menettää arvonsa, jos se näyttää. En halua näyttää. Anna sen sinulle salassa. Yes.
Että onko täällä Lahdessa esimerkiksi joku paikka, missä voisi käydä katsoa tai pitäisikö siihen hypätä heti? Joo. Kuulostaa hyvältä. Joo. Hei tässä se. Mitä te puuhaatte tässä nyt? Meillä on tällainen Meillä oli pikapalaveri. pikapalaveri. Joo. Joo, kaiken kaikkiaan mielenkiintoiselta tuntuva haastattelu. Hyvä. Minne tämä menee? Runomaratonin tonne YouTubeen. Just. Hyvä. Itse runoilija tuossa voi sanoa jotakin. Kansta, mikä sun lempiruno taisi tulla? Joo, no lempirunot menee koko ajan, ne vaihtelee mikä se on. Aina mikä viimeksi on kuullut, jos se on hyvä, niin se on lempiruno. Mutta joo, tämä on ollut tosi mukavaa tehdä ja tänään käytiin kuvaamassa aikaisemmin se vähän videomatkuu tuolla ulkonakin. Niin sattui mukava päivä, tuli kuuraa ensi kerran maahan ja mukava päivä ollut. Miten monta runoa sä osaat ulkoon? En yhtään. No räppibiisit menee helpommin ulkoa kuin runot. Ja joutuuko soveltamaan tekstiä? Joo, ja sitten no, ei ollut tarvetta vielä vetää ulkoa, tai olisi varmaan ollut, mutta ei ole riittänyt rahkeet itsellä. Räppibiisit on helpompi opetella ulkoa kuin runot sitten kuitenkaan, mutta no, aina ei tarvikaan vetää ulkoa, että onneksi se vapaus ihmisille suodaan. Näyttääkö siltä, että runous on kasvamassa Suomen maassa? Kyllä varmasti on se ollut jo pitkään mun mielestä sitä, että niin kuin sanoin, niin vajaa 10 vuotta on ollut itse mukana, niin kyllä sitä nousua on nähnyt vahvasti ja aina tulee uudenlaista tekstiä ja uudenlaista runoilijaa, että se on tosi hieno homma. Innolla odottelee, että nuorta väkeäkin. Tuolla oli Heinolassa oli joku 6-vuotias kaveri, joka ei osannut edes lukea, niin se veti jonkun runon siellä tuolla Heinolan runofesteillä niin kuin kesällä. Ja se oli hienoa katseltavaa. Kyllä niin kuin, mitä enemmän ja erilaisia ihmisiä, eri ikäistä ja erinäköistä, niin sen parempi. Näin se juuri on. Kyllä. Kiitos. Taas on ilta. Taas on helppo sanoa, että on ilta. Yritän päästää irti päivästä. En vieläkään pysty. Sisälläni palaa värillistä suolaa. Päiväys oli jo ennen puolta yötä. Laitan laastarit silmien alle. Näytän muutenkin sairaalta intiaanilta, joka ei muista rukoilla iltaisin. Tämä on taidenäyttely. Täällä näytetään, miten sydäntä ulkoilutetaan kuin koiraa sateella. Lasiavaimia puupöydällä. Yksikään niistä ei käy mihinkään. Eivät lasiesineet kuitenkaan tottele kuin uusia alkusointuja. Jes, meni paremmin kuin eka. Hyvä. Okei, aiemmin olikin jo puhetta, että Jarkko tekee muutakin taidetta, muun muassa graffitteja, niin missä täällä Lahdessa tai muualla niitä voisi käydä ihailemassa? No, Lahdessa mä oon päässyt tekemään hienoja tommosia pysyväluonteisia tilaustöitä kyllä. Esimerkiksi Kaasisali-graffiti mä oon osallistunut siihen, Lokirannan maalaukset. Ja me ollaan saatu hienoja tunneliprojekteja täällä, että se on niinku Lahdessa hieno juttu, että täällä ollaan niinku tunneleita päästy maalaamaan. Mutta on sitten niinku Sopenkorson Kesanto, tuolla Kärpäsenmäellä on vanha ravirata. Siellä se pääsee näkemään niinku semmoista arkisempaa graffitia, mitä tehdään. Okei, joo. Että pitkin poikin niitä näkee kyllä. Milloin sulle tulee niistä semmoinen olo, että nyt on tullut oikein onnistunut työ? No tietysti mitä enemmän siihen panostaa, niin sitä sitten tietyllä tapaa näyttävämpi se lopputulos on.
Että se on ihan aikasidonnaista niin kuin monessa ehkä muussakin jutussa, että mitä enemmän siihen laittaa efforttia, niin kyllä se sitten niin kuin näkyy siinä lopputuloksessa. Mutta en mä sitä sano, kyllä niin kuin nopeasti tehtyjä juttujakin pystyy hienosti tekemään, että se on vähän ja sanotaan näin, että sitä näissä enemmän nopeammin tehdyissä jutuissa, niin sitä kuinka hyvin se on onnistunut, niin ei välttämättä näe heti, vaan sitten niin kuin tulevaisuudessa katsoo, että no toipa on kyllä kestänyt aikaa, että se on edelleen hienoa. Että sitä monesti on vähän hetkessä lumoutunut niistä viimeisistä töistään niin kuin vähän kirjoittamisenkin suhteen, että kun nukkuu yön yli ja katsoo uudestaan, niin vielä löytyy vielä jotain vähän korjattavaa. Että sitten niin kuin, oikeastaan niin kuin, vähän niin kuin mä teen mun tulevaisuuden itselleni töitä. Eli mä yritän saada sellaista matskua aikaa, että sitä niin kuin tulevaisuudessakin mä kehtaan sitä vielä itse esittää ja lukea ja katsoa ja näin. Onko joku sun teksti inspiroinut sua sitten tekemään graffitteja tai sitten graffitti inspiroinut kirjoittamaan? Joo, ehkä niin päin, että no graffitiinkin usein tehdään tämmöisiä niin kuin graffitissa runous on vähän niin kuin sitä, että siellä on pieni aforismi tai joku tämmöinen juttu. Niin niitä niin kuin ehkä enemmänkin. Mutta sitten, että kyllähän mä toteutin 2017 tämmöisen katurunosarjan. Eli Lahti 64 liimasin 64 mun runoani A5 tarroille sähköbokseihin pitkin Lahtea. Ja se nyt on ehkä sellainen niin kuin eniten tai runollisin mun katutaideprojekti, mitä mulla on ollut. Siitä on 5 vuotta aikaa, suurin osa niistä on kyllä kulunut ja poistettu, mutta kyllä niitä tuolla vielä on. Ja ehkä jossain vaiheessa järjestän jonkun valokuvanäyttelyn niistä, että se on semmoinen tulevaisuuden haave. Sitten kun on mennyt tarpeeksi aikaa niistä, että kaikki alkaa jo olla unohtanut sen. Se odottaa tuolla pöytälaatikossa myös projektina. Mainitsit tuossa valokuvaamisen, niin onko mitään sellaista taidella, että ottaisit tuohon lisäksi vielä tuon muuhun repertuaariin? No niin, siis mähän dokumentoin graffititaidetta ja graffitikulttuuria tosi paljon. Ja se on mun niinku semmoinen intohimo, mitä mä niinku eniten teen. Ja sitten säveltäminen tulee sitten sen jälkeen, sitä mä teen seuraavaksi eniten, mutta sitten sanotus on vähän siellä, en ole niin päivittäin sen kanssa tekemistä. Niin kuin mä sanoin, että kerran puolessa vuodessa suunnilleen mä innostun, niin, siinä järjestyksessä ne tällä hetkellä menee. Mutta totta kai aina elämässä on ollut niin, että siihen aikaan kun mä aloitin kirjoittaa, niin mä tein sitä päivittäin. Ja silloin jäi sitten graffitihommatkin vähän sivualalle, mutta se on aina vähän niin kuin elämässä, mikä tuntuu hyvältä ja mihin on inspiraatiota, niin se on mukavaa, että pystyy niin kuin vaihtelemaan, että ei ole vain yksi juttu, mitä puskee, vaan sitten voi niin kuin sen mukaan mennä, että miltä tuntuu. Sepä se, joo. Vähän niin kuin luonnostaa joku taiteella ottaa vähän enemmän tilaa ja joku jää sitten Kyllä. vähän niin kuin... Sitten tulee semmoisia luonnollisia katalyyttejä, että nyt tarvitaan Rouheen runoklubille matskua, niin totta kai sitä alkaa heti, että niin kuin käymään päässä, että no nyt sinne pitää taas luoda jotain uutta ja hienoa, että ei mennä enää näillä vanhoilla. Ja se on luonnollisesti vaan soudetaan eteenpäin ja katsotaan mille on tilausta niin sanotusti. Joo. Olikos meillä? Niin, sulta on, niin puhuttiinkin jo tästä sooloräppilevystä. Se on nyt jo ulkona. Joo, tuli viikonloppuna ja fyysiset levyt tulee painosta vasta seuraavaksi viikonlopuksi, että ei ollut nyt tässä esittää. Mutta... Joo. Ja oliko niin, että sä oot seuraavassa Rouheen-klubissa sitten? Joo. Joo, eli nyt Kyllä. lauantaina. Joo. Kyllä. Lauantaina ollaan opiston kellarissa runoilemassa ja Joo. luen siellä muun muassa näitä tekstejä, mitä tässä ja vähän muitakin uusia, ihan tuoreita. Tänään sain viimeisen valmiiksi. No niin. Tai ehkä valmiiksi, katsotaan vielä huomenna. Tässä on vielä aikaa pari Kyllä. Tunnistan tuon fiiliksen. No, kuvailisi vähän sitä fiilistä. Tai saat itse pidemmästikin kuvailla sitä, että kun siinä vaiheessa, kun se rap-levy oli valmis. Joo, no sanotaan nyt ensi alkuun, että se on ollut valmis vuoden verran. Että mä julkaisin sen itse. Mutta siis mä tykkään siitä, että on viittavaille valmiita projekteja. Mä tykkään siitä. Mulla on paljon chiptune-levyjäkin, sanotaan 5-7 kappaletta, mitkä on ihan viittavaille valmiita.
Jostain puuttuu kansikuva, joissain on nekin jo valmiiksi, mutta ne odottaa siellä oikeaa aikaa, koska niille on sopiva hetki ja tilaus. Eli et vähän niin kuin mä kerkäsin sitä räppilevyäkin jo makustelemaan tuossa vuoden ajan. Mutta se oli nyt mun ensimmäinen niin kuin sooloräppilevy. Eli sanotaan 3 vuoden ajalta ne biisit on. Ja olihan se niinku, täytyy sanoa, että räppihommathan on paljon niinku kuunnellumpaa musiikkityyliä kuin tämä vaikka chiptune-homma, mitä mä teen. Että sitten niinku ne tykkäykset ja kommentit tulee enemmän tuolta pitkin maailmaa siinä chiptunessa, mutta nyt sitten kun sä teet suomiräppiä, niin sitten sä voit soittaa sitä suurin piirtein jokaiselle kaverille. Tosi harvaa on, jolla sitä ei voi soittaa toisin kuin chiptunea. Mä en soita juuri kellekään, koska mä tiedän, että ei ne siitä välitä juurikaan. Että ne niinku fiilistelijät ja skene on sitten ihan muualla. Johan se ihan eri nyt tää niinku räppilevy sitten, että tulee palautetta. Hyvää palautetta on tullut ja on siinä tietysti kehityksen varaakin vielä. Että tää oli vasta ensimmäinen. Että kyllä mä niinku sen ymmärrän, mutta tuossa levyssä niinku oli kantava voima se, että mä halusin tehdä erilaisia biisejä. Siinä on, onko siinä 6, 7 vai jopa 8 eri biitintekijää. Eli niitä tuli sitten vähän tilailin tuolta kavereilta pitkin poikin, niin se on tuossa levyssä semmoinen kantava voima, että siinä on erilaista matskua. Ja on se nyt hienoa, kun se on pihalla, että on se eri fiilis kuin silloin vuosi sitten, kun se vika biisi saatiin purkkiin, niin on se eri, kun sä saat työt hedelmät niin kuin muiden kuunneltaviksi, niin onhan se hyvä fiilis. Niin kuin vähän kaikkien projektien jälkeen, kun on semmoinen huojentunut, että nyt sen saa julkiseksi, niin, hyvät fiilikset. Joo. Onko materiaalia jo seuraavaa levyä? No Posse-levy meiltä on tulossa nyt. Sen piti itse asiassa tulla nyt, mutta se vinyylipainotuksen takia jäi tonne keväälle. Mutta että meillä on sellainen porukka tällä hetkellä kuin Upon alaiset. Ja tää Posse-levy tulee sitten niin kuin tossa kun tulee, että se nyt on seuraava tähtäin tässä. Mutta kyllä heti kun laitoin ton soolohomman julkaisuun, niin samana iltana mentiin Bändikselle ja tehtiin Istuvan paikka-niminen biisi istuimista. Et kyllä sitä niin kuin koko ajan tehdään ja ei sitä taukoa pysty pitämään. Että niin kauan kuin inspiraatiota on, niin pitää antaa palaa takoa kuin vasaran kuuma. Just näin. Joo. Tuleeko sulle vielä jotain kysyttävää? Onko tässä jotain sellaista taiteenalaa sulla, mistä haluaisit kertoa vielä lisää tai jotain, mistä niin kuin vielä tähän loppuun niin kuin hehkuttaa? No ehkä siitä vielä siitä moninaisuudesta tai siitä, että mä vähän niin kuin, mulla on ne graffiti, chiptune ja runous. Mä vähän niin kuin tutkiskelen sitä, että mikä on niin kuin runoutta graffitissa, mikä on graffitia runoudessa, chiptune ja runoutta chiptunessa. Siis tätä mä niin kuin pyörittelen ja jotenkin se runous kaikessa on sitä niin kuin sanallisuutta, minkä nimisiä biisejä tekee, jos on sanotonta. Sitten taas chiptune kaikessa on se sellainen minimalistus, että kuinka pienellä sä saat aikaa, niin kuin, kuinka vähällä vaan voi saada aikaa. Ja sitten taas graffiti kaikessa on vähän niin kuin sitä omaehtoisuutta, sitä sellaista, että ei niin kuin välitetä välttämättä lainsäädännöstä tai niin kuin tämmöistä rajoja rikkovaa vähän. Niin kuin. Ja se on sitä niin kuin mun tutkimustyötä, mitä mä niin kuin teen elämässäni, koska mä oon pureutunut niihin 3 aika lujaltikin, niin sitä tutkimustyötä mä niin kuin teen ja edesautan. Joo. Eli ne ruokkii tavallaan toinen toistaakin. Kyllä, joo. Näinhän se usein menee. Jees. Ne omat harrastukset ruokkii sitä luovuutta tavalla tai toisella, vähän niin kuin toisiaan. Joo, ja sitten niitä voi niinku sekoittaa ja yhdistellä, että just tämä mun katurunosarja, niinku, sehän on hyvä esimerkki siitä, että toi niinku graffiti ja runoutta graffiti ja tätä päätään, että mitä sitä nyt ikinä vielä keksiikään, mutta että niitä niinku taiteilla ja kaikkea mitä osaa, niin pystyisi niinku yhdistelemään ja viemään, niinku, tuomaan jotain uutta siitä, koska jokaisella on ne omat niinku, oma kolmionsa, missä on ne omat niinku, nämä niinku, tärkeimmät juttusa, niin että mitä sieltä löytää sieltä väleistä. Että ei ole aina siellä pyramidin kärjessä, vaan niinku, mitä siinä niinku, välillä voi tapahtua. Niin se on mielenkiintoista ja se on sitä jokaisen omaa sitten niinku,
persoonallista juttua, mitä voi tuoda taidekenttään mukaan. No just näin, sehän on kaikilla sellainen yksilöllinen se kolmio, että Kyllä. sieltä löytyy. Näin on. Vielä kuullaan siis tähän loppuun yksi Jarkon runo, eli Valopuun oksia. Mutta muuten kiitos kaikille katsojille ja kiitos Jarkolle, että tulit tänne. Kiitos ja paljon. Kiitos Heikille. Yes. No niin, moi moi. Ja viimeinen. Aatamin omenoituva enkelin rummun kolke. Täysikuun planeetan nälkä tyhjöittää tilan. Energia virtaa etu ylhäältä, etu alhaalle. Talvikehon renkaat ovat valmiina muodostumaan. Huomiokyky on noin 8 bittiä. Noteeraus vie aina luonnollisen osansa. Yhteyteen urautunut kakseus kolmeutuu synkroosiin. Valopuun oksia kuivatetaan sielunjoen yläjuoksulla. Hengellinen asemakaava on jatkuvassa muutoksessa. Sydäntähdistön kummitus sumussa ukkostaa. Lapsuuden minuus väärentää nykyminen kirjoituksia. Hätätilanteessa riko hiljaisuus. Korjaa se, mikä sisimmässä särisee. Yes.